Onko sinutkin pakotettu mökille? Ei hätää. Vanhemmat tekevät sellaista lapsilleen. Ei hätää. Me autamme sinua selviämään pitkästä ja tylsästä mökkireissusta. Nämä ovat. Ei hätää. Ei kun se. Sartsan ja Timpan mökkivinkit. Täällä mökillä ei ole mitään tekemistä. No sanopas kuule muuta. Muuta. Mitä? Muuta. Mitä muuta? Muuta. Sinä käskit, että minun pitää sanoa muuta. Sanopas muuta. Muuta. Tekemättömyyden puute sitten juuri aiheuttaa tällaista näsäviisastelua. Muuta. Tiedätkö mitä? Me voisimme mennä saunaan ja leikkiä keski-ikäisiä. No miten niitä leikkitään? Minä näytän. Ne tekevät erilaisia ääntelyjä. Mennään. Ai. Kyllä tää tekee Edvardia. Siis tää on nää upeat löydöt. Mulla on kato niskankin ollut sen verran kipeä ja mulla on tässä. kans ollut hirveästi kaikkea vaivaa. Ai. Nää on hyvät kosteet löydyt, kato. Kyllä aina. Joo, kato, kyllä savusauna on savusauna ja puusauna on puusauna. Joo, ja sähkö on sit vielä erikseen. Ai että kuule. Ai. Ui. Ai. Kyllä. Tämä